Let's hurry. Ja ystyy Technodrome. Ja nyt tulee se sitten semmonen ihan älytön kenttä, missä koko ajan lentelee niskaan kaikkia. No, mennään iisisti vaan. Ihan rauhassa. Ei alkaa vielä ammu mitään. Tosta tapahtuu. No, no miten sä tosta kerkit mennä? Kerkii sitä näköjään. Niin, nuo ja ne ampuu. Sitten nuita! God damn it! Easy. Ei vittu mitään paskaa noin. Jääpä se pizza palaa tuohon. I need some fucking pizza right now. Toi on niinku outo. Miten se... Yes. Nyt oli pikseli puolella. What is that? Ilmeisesti sitä ei ainakaan niinku pieksetä. Pizza. Ai ai, se ei kääntynytkään tässä. Focus. Ui ai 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 ai. Meinasin. No hei! Miks se ei löydy alaspäin? Give me
Guinness on pizza, Guinness on pizza. Pitkä tunneli on. Just. No niin, olisiko se? Final battle with Krang. No niin. You can do it. Just! Jos toi näin. Ei tää nyt voinut olla tässä. We are here to save April. You saved me. Thank you, Turtles. Oliko se siinä oikeesti? Eikä. Oli kyllä aika lame tuo Krangi kyllä. Mitään muuta te niinku potki ja sekä ei osunut ikinä. Epilogue, freak the foods, mangle the mousers and total the turtle room. That's turtle power. But what about the shredder? And Krang? Turn to toast, vaporize into milkshake. Or escape to Dimension X. Until we know, none of us can sleep safely in our beds. Shells. Kyllä, siinä oli Teenage Mutant Ninja Turtles, Call of the Food Clan.